Tervetuloa seuraamaan Hykari-uutisia. Hykari-hanke on STEAn rahoittama ja Lieppeen Hoiva ry:n hallinnoima kolmivuotinen hanke, jonka tavoitteena on lisätä ikäihmisten hyvinvointia vapaaehtoistoiminnan avulla Keski-Suomen 18 paikkakunnalla. Vapaaehtoisten hyvinvointikavereiden eli hykareiden kouluttaminen sekä vapaaehtoistoiminnan kehittäminen yhteistyössä hankekuntien kanssa on keskeisessä roolissa hanketta. Lisäksi etsitään uusia tapoja lisätä vapaaehtoistoimintaan osallistumisen mahdollisuuksia. Hankkeessa kehitetty laina-aikaisi-toimintamalli tarjoaa kunnille uudenlaisen tavan kutsua vapaaehtoisia mukaan ilman sitoutumista pitkäkestoiseen toimintaan. Joo, eli mennään kirjastoon ja siellä voi täyttää tällaisen ajanlainauskortin. Ja tähän korttiin laitetaan, että millaista vapaaehtoistoimintaa haluaisi tehdä ja kuinka monta kertaa. Ja sitten se kortti palautetaan ja odotetaan koordinaattorin yhteydenottoa, joka parittaa sut tälle ikäihmiselle, joka tarvitsee apua. Eli idea tähän kampanjaan lähti siitä, että tutkimusten mukaan ihmisillä on kyllä halua auttaa, mutta ei ehkä aikaa sitoutua pitkäkestoisesti. Joten me haluttiin vähän kokeilla uudenlaista tapaa tehdä vapaaehtoistoimintaa enempi tälleen lyhytkestoisesti. Laina-aikaasi kampanjassa me todettiin kirjasto hyväksi paikaksi, koska kirjastossa lainataan kirjoja ja mitä vaan nykypäivänä, niin ajateltiin, että tämä kirjasto sopisi myös ajanlainaamiseen oman paikkakunnan ikäihmisille. Ja nythän meillä on tullut uutena asiana tällainen sähköinen mahdollisuus osallistua. Eli aikaa voi lainata myös sähköisesti Hykari-hankkeen nettisivujen kautta. Vuoden 2023 aikana lähes 50 vapaaehtoista osallistui kampanjaan eri puolilla Keski-Suomea. Luhanka on yksi kampanjaan osallistuneista kunnista. Joo, mä sain mun kaverikseni sellaisen iäkkään rouvan ja sitten kun meillä oli tämä meidän ensimmäinen tapaaminen, niin me sovittiin, että mä vien hänet oikein hyville kahveille ja jutellaan, mitä me voitaisiin tehdä yhdessä. Sitten kävikin ilmi tämä rouva, että hänellä onkin syntymäpäivät seuraavana päivänä, niin sitten hänistä tuli juhlakahvit. Ja oli kyllä tosi mukava jutella tämän rouvan kanssa ja hänellä on tosi hyvä huumorintaju. Ja juteltiin molempien elämän tarinat siinä automatkalla, joku me ajettiin sinne kahville ja sitten sit siellä kahvillakin juteltiin ja mietittiin, mitä me voitaisiin tässä kevään mittaan sitten tehdä uusia juttuja, kun me tavataan. Ja sitten kun mä heitin hänet kotiin, niin hän vielä pyysi kyllä, että tuletko vielä istumaan hetkeksi. Mä ajattelin, että kyllä mä tuun. Ja sitten siellä katsottiin lastenkuvat ja lastenkuvat. Ja et kaiken kaikkiaan se meni tosi hienosti ja mulle tuli tosi hyvä mieli. Ja varsinkin kun mä näin, kun tälle rouvallekin tuli tosi hyvä mieli. Ja hän oikein halas lähteissä ja meillä oli tosi hauskaa. Että kyllä kannatti lähteä mukaan tähän Hykari-hankkeeseen. Ja se ei tosiaan, niin ei sen tarvi olla sen kummosempaa. Ollaan yhdessä ja jutellaan ja tehdään mitä päähän pälkähtää, mikä tuntuu hyvältä sinä päivänä just. Kyllä jatkoa tulee. Kampanja käynnistyy jälleen huhtikuussa kestäen toukokuun loppuun saakka. Tänä vuonna mukana kampanjassa ovat muun muassa Kyyjärvi, Saarijärvi, Karstula, Luhanka, Viitasaari, Keuruu, Kivijärvi ja Muurame. Tarkemmat ohjeet kampanjaan osallistumisesta löytyy hankkeen kotisivuilta www.hykari.fi/lainaa-aikaasi. Hankkeessa on kehitetty myös lukiolaisille suunnattu vapaaehtoistoiminnan kurssi. 2 opintopisteen laajuisella kurssilla opiskelijat suunnittelevat ja toteuttavat ikäihmisten hyvinvointia lisäävän projektin ja tekevät vapaaehtoistoimintaa ikäihmisten parissa. Viime syksynä kurssi toteutettiin Pihtiputaan ja Konneveden lukioissa. Kokemukset kurssista olivat positiivisia. Nuoria halutaan mukaan vapaaehtoistoimintaan, että se tulee monelta järjestöiltäkin, että nuoria kaivataan toimintaan. Ja me sitten ajateltiin, että kokeillaan tällaista nuorille suunnattua kurssia. Ja tässä kurssissa nuoret toteutti tämmöisen projektin, joka kohdistui ikäihmisiin, mutta tekivät myös vapaaehtoistoimintaa ikäihmisten parissa. Suurin osa teki ehkä omien isovanhempiensa kanssa, mutta joillekin oli sitten vieraitakin. Ja tosiaan kahdella paikkakunnalla toteutettiin tämmöinen tapahtuma ikäihmisille tämän kurssin puitteissa.
Kaiken kaikkiaan palaute tästä kurssista oli positiivista. Nuoret kokivat, että olivat päässeet luontevasti ikäihmisten kanssa ja tuli enempi kontakteja ikäihmisiin kuin normaalissa arjessa. Ja myös palvelutalolta saatiin positiivista palautetta ja ikääntyneiltä siitä, että nuoret tulivat tekemään ohjelmaa. Normaalisti olisi sellaista pelkkää lukemista ja tehtävien tekoa ja kokeita, niin sitten tämä oli niinku semmoista jotenkin virkistävää. Silleen, että, ja niinku tuli myöskin tässä jotenkin tosi hyvä olo, kun näki, että muille niille niinku ikäihmisille tuli hyvä olo. Tai ainakin se välittyi, että olisi tullut, niin sitten siitä tuli sitten kans hyvää oloa lisää. Niin hyvät fiilikset on tästä. Ystävänpäivää vietettiin iloisissa tunnelmissa, kun Hykari-hanke järjesti eri puolilla Keski-Suomea palvelutaloissa asuville ikäihmisille ystävänpäiväkarkelot. Tapahtuma toteutettiin etäyhteydellä ja ruutujen ääreen keräytyi ikäihmisiä 29 Keski-Suomen palvelutalosta. Mukana ohjelman tuottamisessa oli vapaaehtoisia. Hykari-hanke järjesti viime vuonna Vanhustenviikon kunniaksi Keski-Suomen eri palvelutaloihin tällaista etäohjattua ohjelmaa. Ja sehän oli aivan menestys. Oli 21 palvelutaloa mukana linjoilla ja noin 180 ikäihmistä siellä palvelutaloissa. Seurasi meidän ohjelmaa, niin haluttiin toteuttaa tämä uudelleen näin ystävänpäivän kunniaksi. Uutuutena tähän me houkuteltiin meidän vapaaehtoisia mukaan ja saatiinkin Koskelan runoryhmä, joka on nyt esittämässä runoja tässä meidän ohjelmatuokiossa. Saadaan vapaaehtoisia mukaan tähän toimintaan, niin niinpä me ollaan nyt sitten kutsuttu meidän koulutuksen käyneitä ja muuten toiminnassa mukana olleita vapaaehtoisia mukaan ja josko Puskaradioiden kautta saataisiin vielä mukaan uusia vapaaehtoisia. Hanke järjestää keväällä 2 Hykari-vapaaehtoistoiminnan peruskoulutusta Teamsissa. Koulutuksessa käydään läpi ikäihmisten parissa tapahtuvan vapaaehtoistoiminnan perusperiaatteet. Lisäksi tarjolla on Luontokaveri-verkkovalmennus, joka järjestetään yhteistyössä Ikioma Ikä ry:n kanssa. Valmennus on tarkoitettu kaikille, jotka ovat kiinnostuneet luonnon hyvinvointivaikutuksista ja kuinka sitä voidaan hyödyntää ikääntyneiden parissa. Ilmoittaudu koulutuksiin hankkeen kotisivuilla www.hykari.fi/koulutukset. Tässä olivat Hykari-uutiset tältä erää. Kiitos seurasta ja hyvää päivänjatkoa. Lopuksi Asta Salonen kertoo meille kuukauden sääennusteen. Hyvää päivää. Nyt kuulemme Hykari-hankkeen sääennusteen Keski-Suomeen. Keski-Suomessa on vallinnut viime aikoina hieman epävakainen säätilanne vapaaehtoistoiminnan suhteen. Mutta nyt näyttää siltä, että nämä synkimmät pilvet täältä ja kovimmat tuulet ovat siirtymässä itään. Mutta täältä lounaasta pikkuhiljaa myös korkeapaine valtaa alaa ja kevät aurinko alkaa lämmittämään niin, että vapaaehtoiset heräävät lainaamaan aikaansa vapaaehtoistoiminnan lainaa aikaasi -kampanjassa. Vapaaehtoisille on myös tarjolla hankkeen nettisivuilla lyhyitä verkkovalmennuksia eri teemoilla. Näistä on mahdollisuus saada virtaa omaan vapaaehtoistoimintaan. Erityisesti täällä Keuruun suunnalla on aktiivista toimintaa ja siellä onkin tulossa hyvinvoinnin potpuritapahtuma kirjastolla maaliskuussa. Lisäksi Gradian opiskelijat suorittavat vapaaehtoistoiminnan opintoja. Näistä tarkempia tietoja löytyy Hykari-hankkeen nettisivuilta ja Facebookista. Ja lopuksi katsomme katsojamme lähettämän luontokuvan Luhangasta.